Moi kaikki! Tänään me kuvataan video, jos minä reagoin tähän XD-pojun XDn Raget-videoon. Aletaan katsomaan. Minkä näköistä kamaa tämä on? Ymmärrättekö se, mitä tää tarkoittaa? No. XD-poju. Miksi sä sanot koko ajan sun YouTube-kanavan nimeä sun videolla? Oikeesti hävisin. Tiedättekö mitä? Mä hävisin Fifassa. Oh my god, se hävisi Fifassa. Oh my god, se hävisi Fifassa. Jatketaan. No, mä hävisin Fifassa. Mun elämä on katastrofi. Ai sun elämä on katastrofi sen takia, että sä hävisit kerran Fifassa. Niin. Se johtuu siitä, koska sä et osaa pelata, tai sitten sulla on joku häkkivastustaja, joka on häkkeröijä. Häkki. Joo. Ei tää mitään. Ei ookaan. Mut miksi sä sit rageet? Ei oo mitään. Mut miksi sä rageet sit? Miten me Bart? Mitä kylleröitä? Täällä on kylleröitä. Kyllerklone. Vai pillereitä? Huumeita varmaan. Siis, mä oon hävinnyt Fifassa. Joo, tuli selväksi. Sä oot hävinnyt Fifassa. Mä en voi sille mitään. Älä tee siitä video. Tai tee siitä video, koska mä haluan tehdä näitä reagointivideoita. Mua ragettaa. Niin muakin. Mut siis Eiku ei mua rakata. kaikiksi. No, seuraava video onkin sitten Tubefonissa. Niin. Ja missä sitten ehkä nähdään, että kattokaa mua sille, että Katsotaan paljonko täällä on tilaajia. Joo, 11. Ja dislike-rationa ja... Mikä tää kuvaus on? XD-kuvaus. XD. Et osaa edes editoida tapa itseäsi. Joo, sit keksin paremman yhteennimen. XDD. Se on mun kaveri toi XD-poju. Tää on ainakin aika nolo video. Sä vaan rageet kun hävisit. Ei pahal, vai sanoisinko, et sittenkin pahal. XDD. Eka. mitä tekee. Niin. Elikkä nähdään varmaan sitten siellä. Joo, nähdään vaan. Mä jään tänne vaan itkee ja ragee ja tekee ihan mitä. Moikka. Ok. Elikkä tässä oli tämä rogiaminen. Elikkä mä en tiedä, annaks mä tälle tykkäämisen vai ei tykkää. Koska tää on mun kaveri. Ja mä en tiedä, onko tää hyvä niinku editoimaan. Mut mä annan disliken. Mä annan disliken. Ja sitten mä en peruuta tilausta. Joo, älkää sit valittako, jos rahat kuuluu videoita, tai on kuuluu, ei videoita, vaan ääniä, koska mun koira haukkuu siellä, ja ei mitään muuta. Ok, seuraava videon asti se olisi moi.